Sari Taajuus itsekin vierailee tällä kertaa Popkult-festareilla. Meidän vieraana tällä kertaa kirjailija Magdalena Hai. Terve. Terve. Ihan alkuun kerro itsestäsi, kuka oot, mitä teet, näin yleisesti. Mä oon ollut kirjailija suunnilleen 4 vuotta. Kiki ja Henri-sarja pääteos tällä hetkellä. Kirjoitan lapsille ja nuorille kirjoja, aikuisen makuun novelleja. Nyt on Osuuskumma kustannuksessa. Teen kustannustoimittajan hommia kansitaiteilijana ja yleishääränä. Joo, kerro vähän tarkemmin tuosta sun omasta tuotannosta vielä. No Kiki ja Henri-sarja, siitä ehkä voi puhua eniten, koska se on steampunkkia, mun oma vaihtoehtohistoriallinen maailma, joka on työllistänyt mua nyt tämän 4 vuotta. Ja montako osaa sitä nyt on? 3 osaa. 3-osainen trilogia. Sori, mä oon ihan sekas. Popkult-väsymys. Joo. Steampunkia kirjoitan ensimmäisenä Suomessa. Kiki ja Henri Kerjäläisprinsessa oli tosiaan ensimmäinen suomalainen steampunk-kirja ja sen lisäksi tuolla ei vähän niinku novelleja enempiä. Tällä hetkellä kirjoitan kauhunovelleja nuorille. Okei, no kerro vielä vähän tuosta sun lukijakunnasta, että onko sun tuotannolla jotain tiettyä niin ikäluokkaa, mille sä suuntaat, tai jotain tiettyä muuta kohderyhmää? No siis se on ollut aika yllättävääkin, että mun tuotanto on pääasiassa Karistolta, mitä on tullut niin lapsille ja nuorille, mutta mulla on aika paljon aikuislukijoita myös. Joo. Eli Kiki ja Henri-sarjana on voisi sanoa, että se niinku puhuttelee tommosia ihan aikuisiakin, yllättävänkin paljon tullut palautetta. Mitä sulla on omia suosikkeja, niin kuin muita kirjailijoita tai vaikka elokuvia, jotka vaikuttaa ehkä sun omaan tuotantoon? No jonkun Neil Gaimanin voi sanoa ihan suoraan, ihailen kovasti. Terry Pratchett omalla tavallaan. Se on mun tämmönen lohtupeittokirjailija, kun mä haluan ihan vaan heittää aivot vapaalle, niin mä luen Terry Pratchettia. Ja nuoruudesta asti ollut Jane Austen, Salman Rushdie, Mihail Bulgakovin Saatana saapuu Moskovaan, aivan ihana yksittäinen romaani. Kyllähän näitä hirveästi, tämä on vaikea kysymys vastata. Miten sun mielestä sun oma tuotanto on kehittynyt tässä vuosien saatossa? No kyllähän se kehittyy, kun kirjailijana kehittyy. Henkilökohtaisesti ajattelen, että musta tuli kirjailija hyvin nopealla tahdilla siitä, kun mä päätin alkaa tavoitteellisemmin kirjoittamaan. Ja ensimmäinen romaani oli vähän, se tunne oli, kun olisi heitetty järveen ja sanottu, että ui. Koska se tuli jotenkin niin nopeasti. Mun ensimmäinen kirja oli kuvakirja. Eli samalla kun kirjoitti ensimmäistä romaania, alkoi opetella romaanin kirjoittamista, kuinka kirjoitetaan näin pitkä tarina. Et silleen niin kuin oppimisprosessina voi sanoa, että on hyvin vahva ollut tämä mun kirjailijuus. Joo. Näin. Miten sitten tää sun trilogian tää maailma? Ootko sä luonut sen, että sä suunnittelit sen tosi tarkkaan etukäteen, teit muistiinpanoja vai onko se syntynyt ihan niin kuin sitä myötä kun teet? No siis osittain ja osittain kumpaakin. Kyllä siis ne peruspalikathan oli olemassa heti silloin kun mä aloin kirjoittaa tätä Kiki ja Henrin tarinaa. Et se vaihtoehtohistoriallisuus, ilmastonmuutos ja se steampunk-henki mikä siihen tuli, niin nämä siis sellaiset hyvin isot linjat oli valmiita. Mutta totta kai aina tulee kirjoittaessa jotain yllättävää, jotain uutta mukaan siihen, että niin, kyllä mä suunnittelen etukäteen paljon, mutta totta kai aina tulee sitten jotain yllättävää kirjoittaessa. Mitä sulla on jotain suosikkeja omasta tuotannosta? Omasta tuotannosta, apua. Siis se on jännä katsoa taaksepäin niin omia kirjoittamisia. Tavallaan ne tuntuu vähän siltä, kun joku muu olisi kirjoittanut ne, joku aikaisempi minä. Mulla on ongelmallinen suhde mun tuotantoon, niin mä oon ihan tyytyväinen, jos muut lukee niitä sen jälkeen, kun ne on valmiita, mutta en mä ehkä itse välttämättä haluaisi palata niihin. Okei. Sanotaan näin. Se on ihan hyvä vastaus. Mitä sulla nyt sitten on tällä hetkellä työn alla ja mitä odotamme seuraavaksi? Tosiaan kauhunovelleja kirjoitan. Tää on, tuleeko siitä oma kokoelma vai johonkin oma kokoelma. Tulee tämmönen haiseva käsi.
Tää on suunnattu plus 12-vuotiaille. Tää on tämmönen teini-kauhunovellikokoelma, mikä on tosi hauska ollut kirjoittaa. Ja oon tykännyt siitä. Et se on oikeastaan semmonen mun vapaa-ajan projekti tavallaan, mikä syntyi vähän itsekseen, kun mä kirjoitin romaanimittaista, joka on sitten taas nuorille aikuisille. Se tulee sitten joskus tulevaisuudessa, että se on vähän tämmönen vaativampi projekti. Tässä välissä yllättäen syntynyt. Ja sitten ei ole mitään semmoista tarkkaa suunnitelmaa vielä, mitä sen jälkeen. Ei, kyllä nämä vie ihan kaikki paukut tällä hetkellä nämä kaksi. Kiitoksia vierailusta, Magdalena. Kiitos.